Vajaan kuuden tunnin kuluttua herätetään teidät, hyvät katsojat, jälleen päivän puheenaiheisiin tällä kanavalla MTVn toimesta Huomenta Suomi-ohjelmalla. Kolmosen oma iltaanti käynnistyy kello 16.40 maantiekiitäjillä. Kello 17.05 tapaamme Pyhimyksen uusissa hurjissa seikkailuissa, tällä kertaa Monte Carlon maisemissa. Ja 17.55 koheltelee kolmosruuduissa taas uskomaton Teddy Z. Arjanin lankaa seurataan kello 18.20. Kello 18.50 ovat vuorossa vuosisadan uutiset. Ja 19.20 pitkästä aikaa kolmosen Hockey Nightissa NHL-ottelu. Illan päätteeksi kajahtaa kolmosella vielä keskiyön kutsu. Eli tähän malliin kolmosella tänään keskiviikkona. Nyt on kuitenkin korkea aika käydä jo levolle, joten me toivotamme oikein hyvää yötä.